Luontokanavalta päivää. Tiedätkö, mikä on syöppö? Syöppö on sellainen olento, joka katselee maailmaa oman vatsalaukkunsa silmin. Sinne tänne vilkuilee, puntaroi, olisiko siitä suuhun laitettavaksi. Jos on, niin kiinnostaa, ja jos ei, niin eipä juuri kiinnosta. Maailmassahan on monenlaista suuhun laitettavaa aisteille, tunteille ja sinne aivoihin ajatusten joukkoon myös paljon laitettavaa. Syöppö sitä etsii, tahtoo laittaa sisänsä kaiken ulkopuolella olevan. Vaikka syöppö onkin eräänlainen parasiitti, se ei kuitenkaan ole vampyyri. Jos syöppö tulee tietoiseksi omasta toimintamallistaan, havahtuu itsekeskeisyytensä, mutta silti päättää jatkaa samaan malliin, silloin syöpästä tulee sysisyöppö, ja sysisyöppö toisinaan myös luokitellaan vampyyrien heimoon. Toinen syöppöjen luokka on napasyöppö. Siinä missä normisyöppö etsii asioita ulkopuolelta pintapuolisemman mukaan, napasyöppö on hyvin oman napansa kiemuroissa. Ylemmyyden tuntoa, alemmuuden tuntoa, mutta kaikki pyörii sen oman itsekäsityksen keskellä ja koko maailman pitäisi sitä tavalla tai toisella tukea. Napasyöppö. Eräs syöppöjen luokka on jalosyöppö. Jalosyöppö syntyy, mikäli normisyöppö toimintamallinsa havahduttuaan pyrkii eriytymään parasiittisesta luonnostaan, antamaan maailmalle takaisin, mutta silti myös ottamaan, toisin kuin sysisyöppö, joka häikäilemättä tunkee kaiken suuhunsa muille takaisin antamatta. Jalosyöppö pyrkii tasapainoon, mutta siitä huolimatta syöppöjä kaikki tyynni. Kun syöpölle annat, syöppö varmasti ottaa. Kun syöpöltä pyydät, syöppö saattaa antaa, mikäli on ilmeistä, että aikanaan sitten takaisin saa ja kenties vielä enemmän. Syöppö harvoin havahtuu siihen, että antaa voisi ihan pyytämättäkin. Jossa on puutetta, jossa on pulaa, sinne omastaan antamaan, riippumatta onko sieltä mitään takaisinpäin tulossa. Tällainen ei kuulu syöpön toimintamalliin, koska syöppö uskoo oman itsensä onneen muista riippumatta. Syöppö irrottaa itsensä kokonaisuudesta, eriytyy kollektiivista, ymmärtämättä sitä tasapainon kiertoa, joka tässä maailmassa vallitsee. Syöppö on lähtökohtaisesti parasiitti. Edellä mainittu jalosyöppö ilmentää symbiootin tunnusmerkkejä, mutta päivän päätteeksi kuitenkin sitten oman suu on lähempänä kuin kenenkään muun suu, saati sitten kollektiivin suu. Oletko sinä syöppö? Tunnetko sinä syöppöjä? Katseletko maailmaa vatsalaukkusi silmin? Puntaroitko, mitä saisit itsellesi otettua? Älä toimi niin. Syöpöt johtavat maailman epätasapainoon. Anna enemmän kuin otat. Autuaita antajat. Ottajilta ajan myötä otetaan. Tilit aina tasaantuu. Tilinpäätöstä odotellessa. Elämässä eteenpäin. Syöppöjen maailmassa autuaana antaen. Älä syöppöjä kuitenkaan liikaa syötä. Ahneus vain lisääntyy. Anna, joka on tarpeen. Auta syöppöä syöväreistään kohti avarampaa maisemaa. Anna syöpölle avain laajempaan yhtenäiseen maailmaan. Näin tällä erää banjanpuun alta. Luontokanavalta. Hei hei!